Luna! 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 Kato mikä tää. Mikä se on? Eikö kelvannu, rakas? Mikä se on? Mikä se on siinä maassa? Tuossa. Mikä siinä on? Tuo pallo tänne. Tuo se pallo tänne. Tuo. Et sä näe sitä? Se siinä. Luna!
Kerro, mitä sille tapahtuu. Missä se pallo? Missä? Eti pallo. Missä pallo? Oletko vähän nolona? Eikö se pallo? Luna! Luna! Ei se haittaa.